Tässä olisi Word-tehtävän 10 tehtävä. Mä aloitan sillä, että muokkaan nämä otsikot. Nyt on otsikot muokattu. Nyt mä lisään sisällysluettelon. Noin, niin siinä on sisällysluettelo. Nyt mä liitän tähän kohtaan kuvan. Nyt on kuva ja nyt mä rivitän ton tekstin. Noin. Seuraavaksi mä lisään tänne toisen kuvan. Siinä olisi kuva ja nyt mä rivitän ton tekstin kanssa samalla tavalla kuin äsken. Noin. Sitten mä lisään kuville otsikot. Loppuun mä lisään ton kuvaluettelon. Noin. Ja tässä olisi valmis tehtävä.